Kato. Tuo toinen ei mene paljon tehokkaammin tämä. Tuolla on vasta nälkäinen kaveri. Eikö riitä nyt polvissa vaan? Joo, eikä se riitä. Imeekö tuo toinen ollenkaan? Menikö se rikkeessä? Imeekö se? Imee kai se. On se ainakin hengissä. Joo, niillä oli varmaan vähän kylmä. On se kun matoja lämmitetään. Tää toinen on jo syönyt itsensä kohta. Ja sekin nyt rupes pulskistumaan. Mitäs siellä kaveri? Meikäs tuo. Käytetäänköhän tätä paljon? Tämmöstä. Kyllä mä luulen, että tää ei nyt kyllä ihan pelitä tää toinen mato. Vai veikö tää toinen puoli niin paljon, kun tää on paisunut ihan kuin pullataike. Tää video kyllä varmaan vähän monehti. Se oli semmonen pienempi taas tuo yksi. Niin tää mato. Niin. Joo. Saas nähdä. Katsotaan, otetaan lisää videoa kun ne on vähän pyöristy. No, miltä oot mieltä kun matoset syö sun jalkaa? Tuntuuko hyvälle vai mille tuntuu? Sitten laittaa lämpöpuhalin tuohon, kun ne ei mennä no sulla on vähän kohmeita nuo matoset. Varmaan Suomen ilmasto oikein sovi niille. No. Miltä tuntuu? Katsotaan vähän. Onko kaverit lihonnut? Kyllä, tämä on ainakin imennyt heti, että tähän laittaa toinen kohta. On syönyt kohta itsensä semmoiseen kondikseen, että tuohon räjähtää. Toinen. Joo. Kyllä se nyt varmaan on ruvennut syö. Siinä jo. Tuo on kyllä. Tämä kaverus on kyllä vetänyt senkin eestä. Joo.